Hei, kun mä menin kouluun, olin 6 vuotta vain. Joudun tytön viereen istumaan, mä pikkuisen sitä pelkäsin ja ujosti hymyilin. Ja häikin hymyilin. Kun rukouksissa oltiin ja virta veisattiin, oli virsi vähän tylsä, mä oman virren keksinkin tuon laulun. Häiritse, häntä aina herra rankaisee ja pään katkaisee. No sitten soittiin ruokakello, jonaan asteltiin. Ruokakupin eteen sain ja huudahdin jumankautia. Jutut liu, tää pirun paha on. Ja hänkin hymyili. Kun opettaja kuuli sen, hän melkein kiivastui. Hän tuli viereen seisomaan, ei viljaa meidän jumalan. Siitä siis alkoi Mummi Kutoo.